Tervehdys ja Pantsai. Ja Laaksen Nautan tiimin haastattelu on tänään saapunut KPO Greffin Juuso Ikonia. Tervetuloa. Kiitoksia. Jeps. Ja tuossa oli vähän alkumietelmää tässä ennen haastattelua ja pohdittiin niitä asioita, kannattajakulttuurista ja muutenkin näistä, niin miettii sitä, että mikä on Kuopion kannattajakulttuuri ja minkälainen historia mahdollisesti on ollut, niin miten me nähdään se. Me kummatkin olemme kannattajakulttuurissa tai ollut siinä, on toimittu pitkään ja oltu mukana, niin minkälainen kuva sulla on sitten ensisestä historiasta, kun sittenkin varmaan sellaisia hyviä juttuja on noussut esille. Niin, no historiasta on nyt tällä, siis silloin kun minä täällä olin elossa, niin oli tämä KUPS SC, eli tämä Supporters Club, ja se oli tosiaan ennen niin kuin minun olemassaologiaa. Sitten se oli, eikö se ollut sillä tavalla, että se oli Kingsin, niin kuin, tavallaan sieltä oli Kings jalkapallojoukkue, niin kuin, joo, se lähti niin kannattajien puolta, ja lähti vitoskivaria pelaamaan, ja sitten nousi ihan kakkoseen asti, ja se oli niin kuin semmoinen niin kannattajaryhmä, joka toimi ihan vuoden 1989 kupifinaali, että sielläkin se toiminta loppui. Joo. Sitä oli paljon varmaan semmoista suvantoa, että eikö ollut se. Niin, no sitten oli oikeastaan siihen saakka, kun tuli tämä niin sanottu KUPSin uusi tuleminen, eli kun tuli tämä pitkän korppivaelluksen päätteeksi taas liigan nousu, niin sitten alkoi sitten tämä, tuli Bantsai KUPS sitten touhuille mukaan, siinä olikohan vuosi 2001 oli kerro pistettiin pystyyn, ja sitten itse oikeastaan siinä vaiheessa hyppäsin sitten kelkkaan mukaan, joka on ollut siinä 14 vanhana, ehkä ensi kertaa tuli niinku sitten äänekkäästi katsomaan mukaan. Itse asiassa aikaisemmin, ennen kuin oli ollut mitään tämmöistä organisoitua kannattaa toimintaa, niin meillä oli itse muutama tämmöisen nuoremman kundin kanssa. Oltiin Väinölänniemen stadionilla ykkösen aikana ja tämmöisiä lasinpesuneista purkkeja hakkaamassa siellä laulamassa iskulaulle. Ja nyt sitten 2006 vuodesta saakka on ollut tämä nykyinen porukkeli ja KPO Crew pystyssä. Ja nyt itse asiassa myöskin tämä nyt jo päättynyt veikkaus, joka kausi itse asiassa päätettiin, tai itse aloitettiin huhtikuussa tämmöisellä komeilla 10-vuotisgaalajuhlalla. Eli ihan miehet, aina sanotaan, että niin kuin varhais teini-iässä pikkuhiljaa rupeaa tämä kyseinen porukka olemaan. Kyllä, joo. Ja sitten siinä vielä se, muistan, mitä KUPSin Pantsan kannattajia aikaa, ja sillä tekin oli silloin toiminnassa mukana sillä, ja olisi ihan päällekkäisesti samaan aikaisesti sillä, ja silloin se nuorempi aika paljon, kun työ lähditte niin kuin omaa Greffin porukkaan, ja sitten Pantsan jää semmoinen vähän niin kuin tämmöinen kokeneempi porukka, eli reilu 35-vuotiaasta niin kuin tyyliin 60 vuotta. Että siinä on vähän semmoista, niin kuin, voisiko sanoa vähän niin kuin kahtia jatkuvia ikäkausin suhteen. Niin, ja sitten totta kai jää tuomia näkemyseroja, niin siinä oli paljon mikä sinne sitten oikeastaan. Mutta paljon positiivistakin hyvää oli siinä ajassa ja mietelmä ja ajatusta. Ja keskustelun yhteys edelleen oli KUPSin niin kuin oikein suuntaan. Veikkausliigan joukkue on kuitenkin käynyt keskustelua koko ajan kannattajien kanssa, niin se on hyvä. No, se on eri tasoista vaan ollut se yhteys. Niin, no oikeastaan sanotaan, että ihan viimeisen parin, kolmen vuoden aikana oikeastaan se yhteys on niin kuin, sanotaan viimeisen parin vuoden aikana nyt taas nyt uudestaan, niin se yhteys on niin kuin tiivistynyt, että oikeastaan jossain vaiheessa sanotaan, että se oli niin kuin tämmöisen niin kuin palloseuran toimisto ja meidän sitten kannattajatoiminnan välillä, niin siinä oli oikeastaan hyvinkin iso väli pahimmillaan, mutta nyt on tilanne oikeastaan varsin hyvä, että meillä on hyvä keskusteluyhteys kannattajien puolelta seuralle ja myöskin sitten toisinpäin, että tuossa niin kuin tällä hetkellä homma toimii tosi kivasti. Kyllä, joo. Sitten vielä tästä kannattajatoiminnasta muuten vielä, että vielä jää ehkä vähän sivuomatta, mutta aikoinaan oli Pantsalla oli Jyväskylän alajaosta, eikö ollut? Joo, näitä legendaarisia alajaostoja. Se vielä meillä on ollut myös alajaosta ja sitten Kapakki Pantsa on tullut hyvin aktiivisesti Helsingin. Ja Kapakki Pantsa itse edelleenkin on käytännössä toiminnassa. Toimisi kyllä ja ne järjestää niitä kannattajien tapaamisia ja tämmöisiä, oliko niitä Veikkausliiga-iltoja, ei jotta muuta iltoja ne järjestää aina arkisin. Niin, heillä on talvia toimia, kyllä. Ja hyvin aktiivisesti ovat hekin mukana niissä eteläreissuilla, että niin kun täytyy, jos pohjoista lähtee Kuopiosta tulemaan kannattajia, niin ne liittyy niin porukalla ja sopusoinnussa ollaan ihan samassa katsomusosassa. Niin ja oikeastaan se on, että melkein enemmän näissä, jos vaikka pääkaupunkiseudulla
Upsi pelaa matsia, niin enemmän. Monesti näissä peleissä on sille kannattaja katsomassa väkeä kuin, niin kuin huonoimmillaan täällä Kuopiossa kotiin peleissä, mikä ei missään tietenkään sinällään huonoisia, koska siellä on ihan useampi juttu. Sitten oli niin kuin suuri kymmenpäisiä määriä niin kuin tavallaan vieraskannattajia näissä niin kuin esimerkiksi Patahoikota vastaan Helsingissä, mutta tokihan se niin kuin aina olisi ideaalitilanne kuitenkin, että kotipelissä olisi aina niin, kuin, niin paljon porukkaa, että pitää oikeasti olla joku megamatka, että vieressä on enemmän. Siinä on tavoitteet. Itsekin muistan noita aikoja Stadionilla Suomen Cupin finaalit 2010-luvun aikaan kolon perään jälkeen, niin kyllä se oli ihan valtavasti se tunne ollut. Kyllä, että se Pohjois-Kaare on se päätökatsomo ihan yli 500 henkeä Kupsin kannalta, eikö aika lähellä? Siitä luokkaa siinä totta kai tulee sitten taas sitä monikoneista availlut äänekkäitä, kyllä. Mutta kyllä siellä kuitenkin äänekannattajakin oli paljon. Että hyvä aatmos sinne kyllä saatiin luottua. Ja semmoisia ikimuistavia hetkiä, vaikka KuPS on poistunutkin finaalista niin hävinnyt ne joukkoja, mutta kumminkin. Se on se 9 minuuttia tai jatkoaikaisen pieleen, niin ne on ollut aivan upeita hirjoja. Ne on yhdistänyt savolaisen ja joukkojen taustalla ja tukenahan. Se on se paras just, että ollaan sen 12 pelleä tavallaan tai 11 pelleä, miten se lasketaan. Mutta kumminkin, että ollaan semmoinen selkeä hyvä tuki joukkueelle sinne. Sehän se varmaan on se. Kyllä, totta kai. Mutta kiinnostavaa olisi kuulla, että mikä on niin sanon Juuso sillä, että niin kun, sieltä kerrot vähän, että miten kannattajakulttuuri olet avautunut tai niin kun tullut. Että mitä ennen sitä on tapahtunut, millä kun saat ensimmäisen niin kun sellaisen jalkapallokärpäsen pureman tavallaan. Että millä kun se tapahtui, oletko pelannut? Minä tiedän, että olet pelannut itsekin ja tällä, mutta haluaisitko kertoa tarkemmin? No 90-luvun alussa, nyt en ihan oikeastaan tarkkaan, mutta minusta oli 3-4 vanha. Okay. Ja no, yllättäen isän kanssa sitten Väinälänniemelle palloseuran peli ja siitäpä se sitten oikeastaan lähti. Ja oikeastaan sen jälkeen kyllä päästänyt isää lähtemään kyllä peleihin ainakaan yksinään. Että okay. Kyllä se piti sen jälkeen aina mukana olla. Ja peliurasta sen verran, tai niin kuin omasta jalkapallohistoriasta, olenkohan 5 vanhana aloitin legendaarissa Kuopion paloseura Petosen Haukoissa, korttelijoukkoissa pelaamaan ja sieltä sitten... Mitä mahdollista oli silloin valmentaja? Muistatko niitä valmentajia? Haukoissa itse asiassa Takkisen Markku oli niin, Haukoissa. Markulle terveisiä ehdottomasti. Samoin myös Markulle terveisiä. Ja hyvä nippu oli siellä kasassa ja itse sitten vähän eksyin itse sattuman kautta maalille. Mä olen ollut vähän laiska ihminen, niin eksyin sitten maalin vaikka se huomasi, että pallo tarttu silloin vielä kiinni ihan mukavasti ja sitten uskalsin, tai ehkä se enemmänkin sitä, että oli ainoa, joka uskalsin retkua kyleen ja hiekkakentällä kiellä. Sitten päädyin maalivahdiksi ja sitten noin veskarin hommat meni korttilijoukkoissa vähän hyvettä päin. Sitten edustusjoukkoja mukaan. Ja se on muun muassa KuPSin kasikas. Kyllä, just se sama joukkue siellä muun muassa. Sinä olet valmentamassa ja Teinosen Mika. 4 vuotta sitten. Teinosen Mika Kolemasen Mikko, tommosia hienoja herrat, meidän koululaisen Olli ja oli sitten siellä mukana. Ja pelailin sitten sinne oikeastaan 5-16 ikävuoteen asti ja sitten vähän oli paikkojen kanssa välillä vähän ongelmia, polvi meni kanssa vähän nurin ja sitten oikeastaan taso oli ruvennut tippumaan vähän ennen sitä ja oikeastaan enemmän, että siinä vaiheessa tuli sitten myöskin itse havahtu siihen, että mieluummin on katsomassa peliä kuin itse pelaamassa ja nimenomaan katsomassa peliä silleen, että se niin kuin että näet istuu silleen kirkkokuorolaisena sillä katsomossa ja niin kun aplodeeraat ehkä korkeintaan hyville suorituksille vaan näet intohimoisesti siinä pelin jokaisessa hetkessä, koska siinä taas siinä vaiheessa oltiin oltu jo tässä KuPSin touhussa yli 10 vuotta mukana, niin sinällään se, sanotaan nyt tälle kliseisesti, niin sydämestä oli tullut keltamusta ja se oli vähän enemmän kuin semmoista vaan, että tää on hieno joukkue, vaan halus jotenkin myöskin elää vahvemmin siinä hetkessä mukaan. KuPSin palloseura, niin vahvimmilla voi yhdistää monia savolaisia ja sitten sinne löytyy tämmöisiä isä-poika-asetelmia, että ne siis isä mukana on tullut niin kuin senkin, että joo, ja tuohon, katsomaan lähteminen. Tuohon kanssa itse asiassa sitten sanottava ensimmäistä siinä, että jossain vaiheessa, ehkä siinä alle 10 vuoden iässä, niin
Sä pelasit semmoisessa joukkueessa kuin FC Tartu, mitä oli tämmöinen tarvohoittainen joukkue. Ja heillä oli sitten tämmöinen oma, niin kuin, tai heillä oli väliin nimen katsomus aina tietyssä paikassa. Se oli aina semmoinen kymmenkunta tämmöistä. Vanhempaa oikein käyttäytyvää herrasmiestä ja hekin monesti sitten esimerkiksi tuomarille ilmaisivat omat niin kuin asiansa aika selkein sanaa kääntein. Ja tuota, ehkä siitäkin sitten on myöskin ammentanut ehkä sitä omaa verbaalista ulosantiaa sitten, että se on myöskin sieltä tarttuman pintaa tullut. Kyllä. Kosketuspinta joskus tämä on niin kuin kokemus elämää tavallaan. Kyllä. Niin, varsin kuin silloin. Mutta tota, siinä on pitkälti semmoista niin suuret esineettä, niin tähän Kuopin palloseuraan rupeaa löytymään sieltä ajoista. Eli 5-6-vuotiaana on hyvin vahva kierron muotoutumaan vähän kerrassa. Ja kyllä. Se on elämä sydämissä tähän päivään varmaan yllä etteikin päin. No varmasti niin pitkään kuin henkin pihisee varmaan vielä vähän senkin eteenpäin. Mutta tota, se tietysti mukavaa kuulla tätä niin suurempia sideettä, mutta sitä ajatuksessa sillä tavalla, että se ajattelee lyhyen hetken ja aikoja. Tässä on aika hankalikin tai haasteellisiakin vuosia ollut ja X-luvulla ihan oltu kakkosessa ja noussut takaisin niin laarikon paikkaan. Veikkausliiga ja ykkössä välillä käynyt pari eri otteisiin, mutta nyt ollaan ytinjaksosti pelattu Veikkausliigassa 2008 vuodesta alkaa, eikö vaan? 2008. Joo, siis on Kai Nyssyni ja Harri Lyhden silloin ja siinä on muutoksia niissä tapahtunut joukkoissa, mutta se savonlaisuusaste on aika hyvä loppupelissä ollut ja niin kuin verrata ehkä muihin veikkausliigan joukkoisiin ja siellä on varmaan sellaisia kosketuspintoja ehkä nykyjoukkoissakin tullut, kun mahdollisesti sää heitä pelaajia sieltä. Semmoisia niin henkilökohtaisesti on semmoista kokemusta. Siis sanotaan nyt näin, että tässä kun paljon touhunut mukana ja sitten varsinkin nykyään, kun vielä enemmän sitten oikeastaan toimii lähempänä seuraa myöskin ja sitten töiden on tosiaan nykyään menee oikeastaan mulla kotipelit sieltä, että mä nyt on viime vuosi oli ensimmäinen kokonaan, kun näitä kotipelejä selostin tuonne ulospäin. Ja sitten myöskin toimi viime kaudella tässä KuPSin tämmöisenä SLO:na, eli mikä on tämmöinen seuraajien ja kannattajien yhteyshenkilö. Ja niin sitä kautta myöskin se tavallaan se itse tulee enemmän pyörittyä tuolla toimistolla ja kentän pinnassa, niin vielä paremmin tutustunut pelaajiin, mutta kyllä se on nykyään, että jos näkee jätkiä niissä vaan, niin kyllä se aina se, se kohtaaminen sanotaan venyy niin kuin usein. Niin, ja mittaamisen sitten niin kuin vaihdella kulmisia ja vähän puhutaan niitä ja näitä, eikä puhuta läheskään aina edes välttämättä jalkapallosta ja KuPSista. Se on semmoinen hyvin luonteva ja helppo. Kyllä. Ja se kynnys ei ole hyvin matala niin kuin KuPSin pelaajan puoleltakin. Että, niin kuin, ja mitä minäkin olen kontaktoinut KuPSin pelaajan, niin varsinkin semmoinen hirveän mukava tunne aina, että niin kuin, on aikaa pysähtyä muutamaksi minuutiksi keskustelemaan ja haastelemaan, että sen hetkiseen kuulumiseen. Ne on varttavia kokemuksia kumminkin, että siitä tullaan semmoista hyvää sideettä siihen. Kyllä. Tämä oli niin vähän jatkojuontena siihen ajatukseen sillä tavalla, että tietysti mikä on se innostuksen lääri ja tavallaan, että niin jaksaa jokaista pelistä vuodesta toiseen, kuukaudesta toiseen ja tällä tavalla niin kuin aina innostaa ja löytää aina semmoisia hyviä motivoivia asioita, että jaksaa lähteä matkustamaan vaikka Maarianhaminaan tai Rovaniemelle tai tuonne Savonsan areenaan sinne aukatsomaan itse löytämään tai kameran taakse. Että mitä asioita siinä on ehkä semmoisia, että kun ne tietysti juuret on syvällä ja pitkään sulla on ollut niin KuPSa mielessä ollut, mutta mitä muita asioita niin kuin antaa semmoisia niin motivaatioita tavallaan siihen, että jaksaa aina vaan lähteä jonkin reissuun ja tällä tavalla kaveritten kanssa? No se on hyvä kysymys, että totta kai tolleen kun on ollaan siis syvällä myöskin tässä kannattajatoiminnassa, niin se, että sen pelin ja sen seurana, sen pelin ja joukkueen lisäksi, niin se kuitenkin siinä, se todella iso juttu on myöskin se yhteisö, millä me nyt ollaan, esimerkiksi tämä nykyinen toiminnassa oleva KuPS Grüni on tosiaan vuodesta 2006 lähtien ollut ja hyvin paljon on tullut uutta jengiä siihen nyt vuosien mittaan. Sanotaan se, että se oikeastaan toi kannattajan porukka, että se on pelkästään, tai se on hyvin paljon muutakin kuin pelkästään se, että me käydään katsomaan yhdessä matseja. Me vietetään aikaa vapaa-ajalla, joku viettää toisten kanssa enemmän, toiset vähemmän ja kuitenkin lähtökohdiltaan ollaan monesti niin kuin eri porukoista, että tavallaan mikä on meitä yhdistänyt on toi niin kuin KuPSin seuraaminen, mutta nyt sitten tavallaan se side on muuttunut vahvemmaksi, koska niin kuin, okay, intressejä on monilla samat, niin se tietyllä tavalla sitten yhdistää ihmisiä. Mutta en mä tiedä, sanotaan jos vaikka
mulla olisi mahdollisuus siihen, että mä voisin käydä katsomassa kaikki vieraspelit, niin että siis se olisi mahdollista niin, että töiden puolesta ja muuten rahallisesti ja ajallisesti, niin mä varmasti kävisin katsomassa myöskin vieraissa joka ikisen peli, jos se vaan suinkin mahdollista, koska en mä tiedä, mun mielestä vaan yksinkertaisesti mulla on paras asia olla paikan päällä katsomassa, kun Kups pelaa, ja sitten totta kai sitten kirsikkana kakun päälle, mitkä on niinku jo tämmösiä tietyllä tavalla, mistä fantasia on joskus pienenä tämmönen kauden 2010 hopeakausi, ja yhtenä esimerkkinä vaikka viime kauden HJK vierasvoitto, mikä oli täysin käsittämätöntä, että tullaan käytännössä... Tuloksi paljon se onko vaikka? Niin, no se nyt, ei me nyt tarvitse sanoa sen äänen, mutta se, että 3-2 vierasvoittoja, missä kaksi maaleja tulee yliajalla nostaa tappiota voittoon, niin noi on semmosia yksittäisiä asioita, että mitkä niin kun jaksaa niin kun antaa sitä boostia. Ja se on vaikea selittää, että minkä takia, mutta niin kun, se on vaan parasta, mitä me tiedämme.